Nykynuorison lempitansseja ovat disco, jytä ja beat-tanssi, mitkä tuottavat erikoisesti vaikeuksia aikuisille, johtuen tästä liikkeestä. Tässä täytyy päästä oikeaan diskofiilinkiin, että tämä onnistuu. Polvet siis menevät eteenpäin, taakse suoraksi, kädet alaspäin, taakse suoraksi, hartiat liikkuu ja pää. Taakse suoraksi, kädet alaspäin, Tämä on siis tärkein perusliike diskotanssi. Disko, nyt, taakse, on disko, Nel, nyt, taakse, sivulle, taakse, suoraksi, kädet alaspäin, nyt, taakse, sivulle, disko, Nel, taakse, sivulle, disko, alas, taakse, sivulle, diskomusa, diskomusa, Nel, siis tämä voi musa, diskomusa, päin, diskomusa, diskomusa, mikä on diskot, nämä liikkeet, tarvitsemme vaan diskomusa.